Mä olen säästänyt jokaisen vessapaperirullan vuoden ajan. Näin paljon meitsi on paskantanut yhdessä vuodessa. Mä teippaan ne nyt kaikki samaan. Tee työtä, jolla on tarkoitus. Se yltää mun vessan päästä päähän. Huomenta taas teille kaikille lapsukaisille. Koska sillä mun edellisellä videolla, missä mä puhuin vaan lyhyesti random aiheesta, meni niin hyvin, niin meitsi tekee sen nyt uudestaan. Ja joo, sorry tosta Valorant gameplaystä, mä en oo pelannut lähiaikoina mitään muuta kuin joku 2 peliä Valoranttia, et joo. Ja tosiaan, kuvauksesta löytyy taas aikaleimat jokaisen eri aiheeseen. Mennään. Sillä välin, kun valtio ottaa loputonta velkaa ja printtaa rahaa, jota ei ole olemassa, pitää myös päättää, että tuleeko ruokiin, jotka lihottaa tarra siitä, että ne lihottaa. Tärkeitä asioita päätetään Suomessa. Miettikää, millainen historiallinen merkitys tälläkin päätöksellä on. Me tullaan oleellisesti muistamaan 2000-luvulta, kun lihottaviin ruokiin tuli tarrat ja ei ollut läskejä enää. No joo, mut se ei mua kiinnosta vittuukaan, mutta täällä on tämmönen kartta, jonka mukaan vain 100 kunnassa on läskejä. Ja mä mietin tosi pitkään, että mistä se johtuu, että eihän siinä ole mitään järkeä, että niin iso osa ylipainoisista asuisi yhdessä kohtaa Suomea. Että onko siellä ilmassa sokeria vai mitä helvettiä. Mutta sitten mä tajusin, että nää ei ole tutkinut kuin jostain 4 maakunnasta. Et vähän paska kartta, et tyyliin yli puolet puuttu, et mikä pointti tolla kartalla ees on. Ja just luulis, että tän ikäisistä olis dataa, kun on kaikki kouluterveydentarkastukset, mut ilmeisesti ei sitten. Sitä on kanssa miettinyt tässä, että kun valtiolla ollaan ton rahaprinterin isoja faneja, niin voitaisiinko vaikka tiputtaa bensaveroa niin kuin Puolassa, tai poistaa se väliaikainen ajoneuvovero sillä velalla, ainakin siksi aikaa, että öljyn hinta vähän tipahtaa. Vai onko jotenkin oleellista, että se raha aina lähetetään ulkomaille? Ajoneuvoveron piti olla muutenkin väliaikainen, ja olisi ihan jees, jos ihmisten olisi silleen kannattavaa käydä töissä ja kaupassa. Kuitenkaan Suomen ei oikeasti tarvitsisi enää yhtään kiristää ilmastonmuutostoimia, kun Suomen saastutus on koko maailman skaalassa niin pientä, että vaikka me lopetettaisiin ihan kokonaan just nyt, se ei vaikuttaisi ollenkaan mihinkään. Ja noiden bensaverojen syyhän on olla vain, että ihmiset ostaisi sähköautoja, ihan varmasti, pojat. Ja tässä koko jutussa täysin unohdetaan se, että mistä helvetistä me tehdään niihin sähköautoihin sähköä saastuttamatta. Et kai tässä on edes joku kusetus, että Sanna Marin lähettää ne rahat ulkomaille, ja sitten se saa jonkun ison siivun siitä välistä. Mutta tää kaikki annetaan tietenkin Sannalle anteeksi, jos sä pidät Yle Uutisissa kissan korvia päässä ja sanot, miau, on kissa. Joo, sorry bensaveropsykoosista, mut kun mä haluan saastuttaa rauhassa ja ralliäänien. No niin, nyt kun mä olen valittanut tarpeeksi pitkään, siirtykäämme siis mun seuraavaksi lempariasiaan, eli ihmisten nettikiusaamiseen ja yleiseen servailuun. Meillä on tässä tällainen kanava kuin Freedom to Film. Tää jäbä esittää siis, että se ajaa oikeutta kuvata julkisella paikalla, mutta jostain kumman syystä se tekee sen kuvaamalla ihmisiä mahdollisimman häiritsevästi. Niin kun kattokaa, miten tää jäbä vaan kuvailee ihmisiä kauppojen ikkunasta. Jos joku normaali ihminen haluaisi vähän maisemakuvailla sitä, kun ihmiset syö ravintolassa, niin se saattaisi kuvata tietekste sitä ikkunaa samalla, kun se kävelee ohi. Mutta tää jäbä menee vaan siihen ikkunan eteen tuijottamaan ja sitten niin kuin kuvaamaan niitä ihmisiä, kun ne syö siellä sisällä. Tässäkin tää jäbä menee jonkun naisten alusvaaten liikkeen ovelle ja vaan kuvaa sisälle. Sitten tää asiakas ja myyjä vaan kattoo, että mitä vittua toi kuvaa tuolla. Sitten, niin kuin varmasti monet normaalit ihmiset tekis, jos joku tulee vaan niiden ikkunan taakse kuvaamaan, niin tää myyjä tulee kysymään, että mitäs helvettiä. Can I help you? No. No? So you can go away then. Thank you, bye. Okay. Ja sitten tässä tällä jäbällä on mahtava tilaisuus mennä vaan muualle kuvailemaan. Mutta kuten voitte arvata, näin ei tietenkään käy. What are you doing? Filming? Yes, we didn't give you any permission to film, so please stop. Permission of what? For to film us. You have no right to film people without permission. Really? Yes. And which law is that? Mä en ole lakimies, niin mä en osaa sanoa, lasketaanko tää julkisella paikalla kuvaamiseksi, joka on laillista, kun tää jäbä kuitenkin kuvailee kauppoihin sisälle, joilla kaikilla on yksityinen omistaja. Mutta vaikka tää olisikin laillista, niin onhan toi nyt aika helvetin häiritsevää. Shall we call the police? No, please, no, don't go, please, no.
Yeah, I get called. What? You couldn't the police? Call the police. For what? For you. Ja sitten tää jaba vaan jatkaa kuvaamista. Totta kai. Tässähän on semmonen juttu, että jos tää ei tälleen tahallaan kuvailisi ihmisiä tosi häiritsevästi, niin tuskin ketään kiinnostais. Siis mäkin on mennyt ison järjestelmäkamerasetupin kanssa vaikka ja mihin kuvailemaan, eikä ketään koskaan oo kiinnostanut, kunhan mä en vaan kuvaile suoraan kenenkään naamaa. No tässä seuraavassa videossa tää jäbä päättääkin mennä Prismaan. Tästä klipistä on sopivasti poistettu alku, joten se syy, miksi tälle on suututtu alun perin, jää epäselväksi. Ei voi koskaan tietää, vaikka tää jäbä olisi mennyt kameransa kanssa naisten vaihtokoppeihin kuvaamaan. You can take no photo. Really? It's no. Not photo. Have you It's video. Video. Have you asked? No, tää on julkinen paikka. Tää on julkinen paikka, niin me saadaan kuvata täällä. Sä voit kysyä vaikka poliisilta. Mä en kyllä taaskaan ole lakimies, mutta vaikka kauppaan saakin käytännössä kuka tahansa mennä, niin se ei salee oo julkinen paikka, kun se on jonkun yksityisen ihmisen omistama. Ja taas ei ketään olisi kiinnostanut, että tää kuvaa kaupassa, jos tää ei olisi vaan mennyt häiritsemään ihmisiä sillä kameralla. Toisaalta väki olisi varmaan häiriintynyt ihan yhtä paljon, vaikka tällä jäbällä ei olisi kameraa, ja se vaan tuijottelis, kun ihmiset syö ravintoloiden ikkunoista. Mut mä rakastan, miten nämä suomalaiset täällä kaupassa suhtautuu tähän tilanteeseen. Tää yksi jäbä rupee vaan kuvaamaan tätä kaveria takaisin, ja sitten jotkut mummot vaan vittuilee tuolta kaupasta. Menee hankkeen elämä, saatana! Vai on vittu täältä kaupasta? Yes, of course, yes. Sitten paikalle saapuu vartijat, jotka jaksaa katsella tätä pelleilyä tosi paljon pidempään kuin mä ikinä jaksaisin. Ja lopulta meidän sankarimme poistuu paikalta häntä koipien välissä. Mutta tässä ei suinkaan ollut kaikki vartijaseikkailut. Tässä seuraavassa klipissä meidän sankarimme saa pippuri sumuttimesta. Mutta tässäkään ei näytetä, mikä tilanne johti siihen, että vartija näin agros tähän jäbään. Mutta me voidaan taas olettaa, että vähän naisten pukkarin puolella on kuvattu. Stop harassing me! No, you stop! Sitten täällä on vaan tää yksi työukko, joka on ostamassa perjantai-kalja ja kattoo, että jaha, perusvittu perjantai. Sitten seuraavaksi tää jäbä menee kameran kanssa Turun poliisiasemalle ja kuvailee niitä vartijoita siellä sisällä ja vaatii päästä sinne sisälle. Niin, siis tää jäbä on siis Turusta, että jos te ootte sieltä päin, niin saatatte nähdä tän jäbän jossain kuvailemassa pikkutyttöjä. Excuse me, sir. I want to go inside the police station. Close it. Why? Excuse me. Please. Why? I want to go inside. Okay, you have to wait. Wait for what? I want to go inside. Sir, I want to check in. Why are you hiding behind this desk? Sitten kun tää äijä on aikansa heilunut ja kysellyt tyhmiä, niin paikalle soitetaan jälleen poliisit. Joka tuntuu olevan aika yleinen reaktio jostain syystä siihen, että joku random jäbä vaan tulee kuvaamaan sua, eikä suostu lähtemään. And what happened now? Is your supervisor coming? You called the police? Why? Why you couldn't the police? Miksiköhän se voisi olla? Sitten tää jäbä kovasti ihmettelee, kun tuolla tuulikopissa on väkeä odottamassa. Excuse me, why these people waiting outside? Why they are waiting outside? I don't understand why. Voisikohan olla, että ne ei halua tulla sisälle, kun siellä on joku random jäbä vaan vittuilemassa vartioille kameran kanssa. Sitten yksi vartija heittää tän jäbän pihalle, kun sille ei oo edes mitään aikaa varattuna. Että sen koko syy tulla tonne asemalle oli niinku vaan toi kuvaaminen, joka varmaan selittääkin sen, miksi sitä ei päästetty sisälle. Can you stay away from him, please? Yes, go out. Where? You don't have any... Why? You don't why, have excuse any... me, why? Yes, I have yes. some business here. Yes, go I have some business here. What business? I want to ask about something. Mä tykkään, kuinka tän jäbän defenssi on se, että se haluaa kysyä poliiseilta kysymyksen. Ihan niin kuin poliisiasema olisi vaan joku paikka, minne mennään ilman ajanvarausta kuvaamaan niitä poliiseja ja kyselemään tyhmiä. Ja niiden vaan niin kuin pitäisi mennä siinä mukana valittamatta asiasta. Et ehkä siellä on niin kuin ihmisiä, jotka haluaa esimerkiksi hakea passia, joilla on niin kuin aikoja ja asioita käsiteltäväksi poliisien kanssa, ja niillä vaan ei ole aikaa siihen, että sä kyselet niiltä tyhmiä kysymyksiä. And you refuse to give me service here. You refuse to give me service. Is this Finland free country or what? Why people scared from videos and filming? No, eiköhän tässä ole tarpeeksi kontenttia tälle iltaa. Jos tykkäsit, niin tykkää, ja mä varmaan teen lisää tämmösiä videoita, missä mä vaan puhun random asioista ja reagoin random videoihin. Kun tässä pystyy hyvin puhumaan aiheesta, jotka ei yksistään ole tarpeeksi pitkiä ansaitakseen omaa videota. No mutta kuitenkin, hei hei!